jutella aiheista ja samalla ehkä sitten opitaan uutta sanastoa ja voitte myöskin sitten kysellä lisää. Mut jos mä kysyn vaikka Iina sulta ensin, oot ollut esimerkiksi lapsena, oot sä ollut automatkalla perheen kanssa? Kyllä. Olen ollut automatkalla monta kertaa, koska me asuimme Valko-Venäjällä ja isovanhemmat asuivat Karjalassa. Siis meillä oli pitkä automatka. Onko sulla jotain erityisiä muistoja siitä, miten ne automatkat meni silloin sun lapsuudessa? No, ei ole erikoista, koska mulla on elämässä mulla on paljon ja oli paljon automatkoja, koska nyt asun Suomessa ja ennen korona me matkustimme kotimaahan autolla. Joo. Joka vuosi. Joo, eli sun, sä voit sanoa, että sun elämä on täynnä automatkailua. Kyllä. Meillä on ollut joskus tällainen, tässä on tällainen claimbus. Onko teillä ollut joku tällainen matkailuauto tai joku pakettiauto tai joku, tai sitten vaan ihan perheen normaalilla autolla? Vain tavallinen auto. Mä muistan, kun mä olin itse lapsi, niin me kävimme aika usein mun isän ja äidin kanssa Lapissa ja Norjassa ja ympäri Suomea ajoimme tosi paljon. Ja sitten kun mä olin aika pieni ja mun sisko ei ollut vielä syntynyt, niin mulla oli sellainen office, mulla oli toimisto siellä takapenkillä ja tein omia juttuja. Muistan myös, se oli myös ihan tavallinen auto, ei ollut sellainen matkailuauto, niin oli ihan hauskaa. Entäs Valentina, onko sun elämässä paljon automatkoja ollut? No, olen ollut tietysti paljon automatkoja. Mm. Kun olin nuorena, me ajoimme paljon Lontosta metsään ja erilaisia paikalla ja kalastaminen ja se oli tosi hyvä. No Suomessa me matkustimme erilaisia paikalla on kansalaispuistoon ja Hämeenlinna ja katsoin erilaisia näytöisiä ja erilaisia grillipaikalla. No tänään on oli Kangasala lähellä. On tosi kaunis paikka ja me teemme grillata ja levätä vähän. Nautitte siitä. Täällä, koska mä olen aika lähellä Kangasalaa, niin täällä satoi aamulla tosi paljon. Oliko Kangasalla ihan sateetonta? Aamulla oli, mutta me ajoimme kello 2 noin. Se on loppu. Aurinko paistaa ja ei sataa. Te lähditte sitten sopivaan aikaan sinne. Sade ehti loppua ja aurinko alkoi paistaa. Joo. Joo, se luonto, mä ajattelin aamulla, että luonto todella kiittää nyt, kun vähän tuli vettä. Täällä kaikki kasvit rakastavat sitä. Että. Joo, vähän viljaa. Entäs Morani, onko sulla kokemuksia automatkoista? Tuleeko mieleen joku muisto? Tavallisesti me matkustamme bussilla tai lentokoneella tai junalla. Mm. Meillä ei ole autoa. Joo. Mitä sä ajattelet, että mitä hyviä ja huonoja puolia sillä on, että jos menee autolla tai sitten jos menee bussilla, lentokoneella tai junalla?
Joo, kun sinä matkustat junalla, sinä voit lukea kirjaa tai nykyään. Joo. Mutta kun sinä ajat autoa, sinun täytyy olla concentrated. Keskittyä. Kyllä, joo. Siinä on tietynlainen vapauden tunne silloin, kun matkustaa junalla tai esimerkiksi bussilla. Joo. Mut sitten toisaalta, jos autolla menee, niin sitten sä voit pakata paljon tavaroita. Ei tarvitse ajatella niin tarkasti. Joo. No, miten Morani, tykkäätkö sä matkustaa enemmän esimerkiksi junalla kuin autolla? Anteeksi, mitä kysymys? Tykkäätkö matkustaa enemmän esimerkiksi junalla? Joo, se on tosi kiva kuin bussilla esimerkiksi. Joo. Joo. Mä voin katsoa maisemaa ikkunasta. Ikkunasta. Joo. Se on tosi kiva, joo. Kyllä. Sä voit katsoa maisemia ikkunasta. Joo. Mä näytän teille. Tässä on sellainen perhe, joka he on matkustaneet tosi paljon. He ovat ostaneet busseja. Heillä on ollut 4 bussia ja he ovat remontoineet sen bussin sisältä. Tämä on siis bussi. Ja he ovat 25 vuotta olleet karavaanareita, he ovat matkustaneet tosi paljon. Ja täällä on monta, tämä on varmaan nyt se viimeinen bussi, mutta sitten siellä on ollut, täällä on, niin ja heillä on vielä sauna siellä, tämmöinen hevostraileri on siellä perässä. Heillä on sauna siellä ja siellä on sitten kylpyhuoneet ja erilaisia tiloja. Tämähän on ihan niin kuin, ja heillä on koira myös. Tämähän on ihan niin kuin koti. Mitäs ajattelette tällaisesta matkailusta? Mitä sä, Iina, sanot? Pidän tästä. Minusta tosi hyvä on mahdollisuus nähdä kaikki kotimaassa ja ulkomailla. Ja ei ole ongelmia, ei tarvitse löytää hotellia tai mikä nimi hotelli. Se voi olla retkeilymaja ehkä, tarkoitatko? Joo. Joo, ja se tuossa artikkelissa siellä perhe perusteli heidän sitä, miksi he valitsevat tämän, niin heillä on koira ja sitten 2 lasta, niin se on aika kallista matkustaa ja sitten voi ottaa koiran mukaan. Se on varmaan ihan hyvä idea. Joo, no entäs Valentina, oletko sä joskus ollut jossakin tällaisessa niin kuin leirintäalueella, camping-alueella tai jossakin? Tykkäätkö sä sellaisesta elämästä? No, se on tosi hyvä. Minä kaatelinen mahdollisuus, että voi matkustaa sama kuin voi ottaa koira vai kissa ja voi ottaa kukkia. Ja minä näen, että automatkalla, bussimatkalla ihmiset seisovat ja illalla musiikki soittaa ja he tanssivat. Ja siellä kuin kotiin, kun sinä olet kotona, kukkia lähellä. Ja no, se on tosi hyvä. Minä kaatelin tästä. Valitettavasti se on unelma vielä, mutta ajattelen, mutta se on, voi olla.
Joo, eli se sopisi sulle. Joo. Sillä tavalla matkustaa. Joo. Joo. Mä olin, siitä on jo monta vuotta aikaa, mutta olin ystävän kanssa Norjassa moottoripyörällä. Ajoimme Norjassa siellä ja sitten mä ihmettelin, kun siellä oli sellaisia camping-alueita, niin se on ehkä enemmän tavallista kuin Suomessa, mutta norjalaiset ovat niin kuin vuokranneet sellaisen pienen alueen sieltä ja sitten heillä oli asuntoauto siellä ja se oli vähän niin kuin mökki ja he vuokraavat sitä paikkaa ehkä koko vuoden, että siellä on paljon ihmisiä samassa paikassa ja sitten oli se matkailuauto siellä ja juttu. Norjassa on paljon kalastamat, jos automatkalla. Onko te kalastatteko te? No, mä en itse edes syö kalaa. Mä en tykkää kalasta, mutta mun perheessä paljon. Mun isä ja sitten mun isoisä, he olivat tosi kovia kalastamaan ja melkein kaikki muut kalastavat paljon, mutta itse henkilökohtaisesti mä en harrasta sitä enkä tykkää kauheasti. Kiitos. Joo. No, Morani, onko sulla ajokortti? On, mulla on, mutta ei Suomessa vielä. Okei, haluaisitko? Joo, tosi. Joo. No, jos sä ajat autolla, niin tykkäätkö sä itse olla kuljettaja vai tykkäätkö sä olla kartan lukija siinä vieressä? Ei, mä tykkään ajaa itse. Okei, miksi? Koska jos minä en aja, mä voin paha. Joo, eli sulle tulee paha olo. Mutta jos sä ajat itse, niin ei tule. Okei, se on mielenkiintoista. Entäs jos sä ajat autolla, niin en tiedä, onko sulla usein joku kaveri mukana tai mies tai lapsia tai jotakin muuta ihmisiä, niin kuka tankkaa? Tankkaatko sä itse? Laitatko bensiiniä itse autoon? Tai dieseliä? Eli kun bensiini loppuu tai diesel loppuu, Ja sä menet bensiiniasemalle, sä tankkaat itse. Mä voin. Joo. Ota, mä näytän sulle. Tuossa on tuo sana, eli tankkaa. Se tarkoittaa sitä, että laittaa bensiiniä autoon. Eli sä tankkaat itse. Entäs, osaatko sä vaihtaa renkaat? En tiedä vielä, miten se toimii Suomessa. Okei. Joo, eli vaihtaa. Se on, jos tulee joku probleema tuolla tiellä, niin sitten voi olla joskus täytyy vaihtaa renkaat. Hyvä. Eli sä olet usein kuski, sä tykkäät itse ajaa. Ja sitten onko sulla navigaattori? Vai onko siellä sä käytät, et tarvitse kartan lukijaa sitten? Se on application. Joo, nykyisin ei tarvitse enää. Aika harvalla on fyysinen kartta ja aika monet käyttää juuri jotakin applikaatiota. Okei. Hyvä. Sitten täällä on seuraava kysymys. Se tulee Iinalle. Eksytkö sä helposti? Tosi helposti. Joo. Mulla ei ole navigaattoria päässä. Joo, eli
mulla on huono suuntavaisto. Eli ei ole navigaattoria päässä, on huono suuntavaisto. Sama minulla. Mä en myös koskaan löydä mihinkään. Joo. No mitä sä teet, jos sä et löydä tai sä eksyt johonkin? Mä kävelen ystävän tai kanssa tai tutun ihmisen kanssa. Ja tiedän, että ei saa kävellä metsään, koska 100% me eksyn. Okei. Mutta jos joku haluaa olla mun kanssa, siis mä voin kävellä. En tiedä, metsässä tai uudessa kaupungissa. Ja sama juttu tapahtui, kun ajan autolla. Mä voin ajaa vain navigaattorin avulla. Onko se aina ollut niin vai onko se? Jos joka päivä mulla on sama matka, samalla tiellä, sitten en tarvitse navigaattoria, mutta usein mä käytän. Joo, mulla on ihan sama juttu, mä eksyn aina. Ihan vain tuttuihin paikkoihin voin löytää, eli on tosi huono suuntavaisto. No, sinne tuli Rava myös mukaan. Haluatko Rava puhua? Tervetuloa mukaan. Hei. Terve. Haluatko puhua myös? Ensimmäinen kerta minä töiden sun kanssa, mutta se on hauskaa tavata. Hauska tavata myös. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Me puhutaan nyt automatkailusta ja kertoin, että hänellä ei ole navigaattoria päässä. Onko sulla hyvä vasto? Löydätkö helposti paikkoihin? Joskus on, joskus ei, koska eli meillä on sama asualue, minä tiedän kaikki, mutta jos minä menen eli pitkä matkalla kaukana, minä tarvitsen navigaattori. En voi mennä yksin. Okei, joo. Eli jos on joku uusi paikka, niin sitten ei automaattisesti löydy. Joo. Joo. Okei. Okay. Ja, varsinkin minä kun nyt, koska mä asun Jyväskylässä ja se on uusi paikalla. Minä tiedän Helsinki alue, koska mä asuin Helsingissä 2 vuotta ja sitten minä muutu Jyväskylässä ja se on hyvä, mutta uutua paikka minusta. Joo. On vaikea löytää uusiin paikkoihin, mutta Helsingissä löydät jo ja osaat navigoida. Joo. Selvä. Hyvä, kiitos. Kiitos, Rava. Ja? Mä kysyn Valentinalta seuraavaksi. Tuossa Morani kertoi, että hänelle tulee paha olo autossa. Tuleeko sulle joskus huono olo? Oi, valitettavasti, kun minä tulen Suomen, minä pitkä aikaa pelkäsin istua autoon ja kuljettaa. Joo. No pikkuhiljaa minä nyt olen ajaa Tampereella vapaa ja tyttärelle. Hänellä on 23 kilometriä
Tampereen lähellä. Mutta tietysti minä voin sanoa, mutta minulla on huono suuntavaisto. Tosi huono. Okei, okay, sulla on myös. Joo, pelkää siihen. Jos minä en tiedä se paikka, se on tosi vaikea. Eilen oli asia, mun poika korjataan hänen auto ja hän ajaa hänen kanssa ottaa hänen auto. Ja sitten minä sanoin, minä en voi takaisin ajaa, hän ajaa edessä, minä takana. Okay. Ja sitten kun juna ajaa kotiin, se on tosi vaikea. Minä pelkäsin. Joo, mutta se on tosi hyvä, jos nyt sä oot saanut rohkeutta siihen, jos on lyhyt matka, mutta edelleen Suomessa, jos on pitkä matka, niin tuleeko sulle helposti huono olo? Minä en voi. Voiko sanoa, sinulla on hyvä auto, sinä voi ajaa Venäjälle itse, Karjalaan itse, mutta minä sanon, ei, minä pelkäsin. Navigaattori on, mutta minä en usko. Minä ajattelen, mutta se on väärin. Joo. Yeah, joo, just. Yeah. Joo, okei. Okay. Mutta tuleeko sulle sillä tavalla huono olo, että haluat oksentaa, vai onko se vain sitä, että on vaikea navigoida? No vaikea. Joo, eli se navigointi on se probleema. Joo. Joo. Okei. Okay. Mm-hmm. Hyvä, kiitos Valentina. No sitten Morani, sulle tulee ihan viimeinen kysymys täällä. Kysyn, että kun sä olet bussissa tai junassa tai missä vaan, niin ihailetko sä usein maisemia? Joo, tosi. Ihailen. Mm-hmm. Minä ihailen maisemia Suomessa. Se on tosi mielenkiintoista ja erilainen minulle. Ja on vuoden aikana se maisema muuta, changes. Joo, kyllä. Eli eri vuoden aikoina maisemat muuttuvat. Mikä on sun suosikkimaisema? Favorite? Joo. Ehkä syksy. Mm-hmm. Joo. Sitten sun täytyy mennä Lappiin syksyllä. Oletko käynyt? Joo. Olen käynyt, mutta vain Oulun asti. Joo. Sun kannattaa mennä vähän vielä pohjoisemmaksi syksyllä, koska silloin, jos sä tykkäät. Wow. Joo. Tykkäät syksystä, niin se on upea. Varmasti. Joo, ja nyt kesällä on paljon hyttysiä siellä, mutta sitten syksyllä ei ole. Mm. Niin se on siksikin, se on miellyttävä, on kaunista ja ihan mukava. Mm-hmm. Joo, okei, hyvä, kiitoksia. Ja nyt mennään eteenpäin. Mä otan täältä seuraavan ja katsotaan. Täällä on myös vähän sanoja. Iina, otetaan sulle vaikka tuo. Kun sä matkailet autolla, niin mihin sä menet? Menetkö sä kylään vai menetkö sä tapaamaan sukulaisia? Useammin matkustamme nyt kotimaahan. Ja aikaisemmin me matkustimme kotimaassa, eli miten voin sanoa, ympärillä tai sisällä? No voi sanoa kotimaan sisällä tai ympäri kotimaata, mä sanoisin ehkä.
kotimaan sisällä paljon. Joo. Ja katsoimme nähtävyyksiä, mm. erilaisia linnoja. Mm. Ja myös pari vuotta sitten me matkustimme Estiin ja Lietuvaan, mm. Rigaan. Joo. Siellä on ihania teitä ja ihania paikkoja pysähtyä. Ja ei ole kaukana, kun autolla menee. Kyllä, kyllä. Aluksi laivalla ja sitten tosi... Autolla autolla. Joo. Ja sitten on mahdollisuus katsoa erilaisia kaupunkeja ulkomailla. Kyllä, joo. Onko teillä, jos menette autolla, niin onko teillä eväät mukana siellä? Vai pysähdyttekö kahviloihin tai huoltoasemille tai ravintolaan? Pysähdimme kahviloissa. Joo. Pysähdyimme. Mm-hmm. Joo, voi olla. Joo. No sulla on lapsi, niin lukeeks hän sarjakuvia tai mitä hän, miten hän saa ajan kulumaan siellä autossa? Kyllä, hän pitää lukemisesta ja hänellä on e-kirja, eli elektroninen kirja. Joo, e-kirjoja. E-kirjoja. Ja siis hän lukee paljon. Joo. Eli hän lukee kirjoja. Joskus nukkuu. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. No sitten otetaan vaikka, olisiko Morani seuraavaksi. Kun sä matkustat autossa tai bussissa tai junassa, niin minkälainen tapa sulla on? Onko sulla omat eväät? Ja sä sanoit, että sä katselet maisemia, mutta luetko sä jotakin tai onko sulla jotain tekemistä siellä automatkan aikana? Joo. Mä tykkään opiskella suomen kieltä. Matkalla. Joo, joo. Okay. Se on hyvä mahdollisuus kuunnella YouTubessa. Ja myös helpolla suomen kielellä uutiset. Joo. Mä joo, tykkään eli... kuunnella sitä enemmän kuin musiikkia. Joo, eli sä käytät hyödyksi, voi sanoa, että käytät matkan ajan. Käytän hyödyksi, se on benefit. Teet jotakin sellaista, käytät hyödyksi matka-ajan, koska sä et voi tehdä muuta. Sulla on hyvää aikaa siellä. Joo, no entäs eväät? Onko sulla oma ruoka? Onko sulla omat eväät vai pysähdytkö kahvilassa? Eväät on sellainen pieniä snacksejä tai pientä ruokaa tai omat voileivät. Onko Morani? Joo, miksi ei? Mä tykkään suklaasta esimerkiksi. Okei, okay, joo. Mutta otatko sä oma pieni paketti vai joo. Menetkö sä johonkin kahvilla? Joo, okei. Okay. No, se on vähän... halvempi. Kyllä, se on halvempi vaihtoehto, joo. Mulla on omat eväät. Se on halvempaa. Se on halvempaa ja on ehkä turvallisempi myös. Ainakin varmasti on jotakin syötävää. Selvä. Hyvä, kiitoksia. No sitten Ravaa. Katsotaan.
sä voisit kertoa myös, jos sä olet automatkalla tai bussimatkalla, niin onko sulla mukana esimerkiksi läppäri, tietokone tai onko sulla jotakin lukemista siellä matkalla mukana? Nyt Rava, sulla on. Olensa, kun minä matkustin, minä matkustin autolla, koska mulla on vauva ja hän ikä on 1-vuotias. Ja tiedätkö, vauva niin on vaikea, jos minä matkustan bussilla, se on tosi vaikea, koska hän puhuu paljon, haluaa pilejä, haluaa... Joo, mutta eli hän on paljon äänettä, mutta olensa minä matkustin minun oma autolla ja minä otin kaikki tavarat, vauvani, ruoka, hedelmät, esimerkiksi noto kun kesä, minä otin kesähedelmät, sanotin mansikka tai mustikka ja joo. Ja mikä ja minä otin minun oma tietokone. Se on tosi hyvä, koska pitkä aika, 3 tuntia Jyväskylälle Helsinkiin. Se on 3 tuntia matkalla ja minä otin minun oma tietokoneella ja minä pilasin minun vauvaa kanssa ja olensa minä kuulin vauvaa musiikkia. Se on Baby Shark ja kaikki vauvaa lapset musiikkia. Ja vain tämä. Kyllä, joo. Ajatko sä itse vai ajaako sun mies tai joku toinen ihminen? Joo, minun mieheni, hän ajaa. Minä en voi, koska minä joskus, kun vauva tarvitsee minua, minä menen ala, eli vaihtaa minun paikka ja... Joo. Puhu vauvani kanssa ja pidä hänen kanssa, että hän ei tule tulsaa, ei tunne tulsaa matkalla. Joo. Jos hän tunne tulsaa, hän itkii paljon. Joo. No entäs sitten, kun sä olet perillä, onko tuttu sana? Ei. Perillä. Se on, kun se matka on loppu. Joo, okei, kiitos. Joo, eli sitten kun se matka on valmis, matka on loppu, sä olet siellä loppupisteessä, niin mikä on sulla aina ensimmäinen asia, mitä sä teet? Minä menen ravintolaan, eli hyvää ravintolaa, ja rentua ravintolassa. Syömään ja lievätään. Sitten minä menen katsomaan, mitä sitten täytyy tehdä. Okei, eli joo, se on sellainen ensimmäinen. Joo, koska minä en tykkää syö autolla, vain snacki tai hedelmä. Joo. Mutta, joo, sä voit sanoa, että vain jotain pientä siellä matkalla. Joo, vain jotain pientä. Pientä säksejä tai jotakin muuta. Hyvä. Okei, kiitos. Kiitos. No, sitten mennään eteenpäin ja ehkä on Valentinan vuoro. Nyt mulla on tässä pieniä puhetehtäviä ja nyt kuvitellaan, että me istumme yhdessä autossa ja sulla on joku asia, miksi sä haluaisit pysähtyä? Mitä sä sanot? Oma idea. Voit itse ideoida, että miksi haluat pysähtyä. Se on päivällä vai yöllä?
Se voi olla päivällä. Se voi olla päivällä. Me ajamme yhdessä. Meillä on 500 kilometriä vielä ja sä haluat stopata. No, jos se on tosi kaunis paikka, esimerkiksi tänään, me seisoa vähän bussipysäkillä ja katsoa, mikä maisema on tosi kaunis. Ja vain 5 minuuttia me katsomme, onko se on tosi kaunis ympäristö. Pitkä pelo ja vihreä kaikki ja pieni talo lähellä. Se on tosi kaunis oli. Joo, voi seisoo vähän ja katsoa maisemaa. Joo, jos lapset, tietysti lapset joskus haluat mennä pissaa vai mitä vielä, vai leikeä vähän, koska vaikea lapsille on ajaa. Ja täytyy vähän juoksemaan. Joo, mä sanoisin, että pystelemaan vähän ehkä sellainen erikoisempi verbi, mutta jalka. Joo. Käyttää jalkoja vähän, mennään vähän jaloittelemaan. Tarkoittaa, että kävelemme vähän tai vähän ehkä lapset voivat hyppiä tai jotakin, että pysähdytään pissalle. Joo. Voitaisiin pitää pissatauko, mennään vähän. Joo. Joo, ja sitten voi ajaa vielä. Niin, sitten jatketaan matkaa, mutta pysähdytään hetkeksi. Katsotaan maisemia. Joo, no joskus, jos mies ei katso, voi loppu bensaa ja sitten täytyy etsi bensaa paikkaa. Voi seisoo vähän. Joo, mennään tankkaamaan. Pysähtyä, joo. Kyllä. Joo. Voi olla, sinulla on huono olo, jos on tosi kuuma. Ja 2 viikkoa sitten me näemme, että moottoritiellä seisoo auto ja mies maata tiellä. Tosi huono olo oli. Mä ajattelen, mutta täytyy pysähtyä, jos se on tosi ongelma. Tosi kuuma vain 3-5 ja vielä. Se on tosi... Eli pysähdytään auttamaan. Joo. Pysähdytään auttamaan häntä. Joo, ja auttaa. Joo. Selvä, hyvä. No sitten Morani, sun vuoro. Nyt sulle tulee taas tämä sama juttu, mitä sä kerroitkin jo tuossa aikaisemmin, eli sinua okset autossa. Sä sanot, mä ajan autoa ja sitten sä olet mukana, sä olet kyydissä ja sinua oksettaa. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Oksettaa, stop. Se on niin kuin vomit. Oh, joo. Sinä haluat oksentaa. Sinulla on tosi huono olo autossa. Ja minä ajan. Sinä istut minun kanssa ja joo, haluat, että minä reagoin nopeasti. Mitä sanot minulle? Anteeksi. Joo, anteeksi minua. Minulla on huono olo. Haluan oksettaa. Joo, minulla on huono olo tai nuo oksettaa. Mitä sinä haluat, että minä teen? Voisitko? Voisitko pysähtyä?
Joo. Ja tämä, jos sä sanot, että voisitko pysähtyä, niin sulla ei ole vielä hirveän paha olo. Sitten jos yksi sekunti tarvitset pysähdy nyt nopeasti. Haluan ja pois. Joo. Mä haluan pois. Pois autosta nopeasti. Pysähdy heti. Joo. Hyvä. Selvä. Kiitoksia. No, sitten Iina, sulle tulee toi lapset sotkevat takapenkillä. Sulla on nyt ehkä sun oma lapsi ja ehkä hänen kavereita siellä. Ja he myös meluavat siellä tosi paljon. Nyt mitä sä sanot heille suomeksi? Nyt he ymmärtävät vain suomea. Ehkä on suomenkielinen kaveri. Minä voin sanoa, että älä huuta, koska te häiritsette ja mun tarvitsee keskittyä, koska tosi vaikea. Mitä vaikea? En tiedä. Vaikea. No ajaa. Aika ja matka. Ja voisitko olla vähän hiljaampia? Hiljaimpaa. Joo, hyvä. Hiljaimpaa. Internet katkesi. Kuuluuko mun ääni? Nyt, joo. Joo, minä katosin. Mutta aika hyvin, mä olen tosi tyytyväinen. Aika hyvin internet on kestänyt, kun mä pelkäsin, että ei toimi ollenkaan. Joo, niin sitten vielä mä haluaisin, että sä kertoisit, että miten he voi lopettaa sotkemisen. He sotkevat tosi paljon siellä takapenkillä myös. Mä sanoin, että... jos te ette voi olla hiljaa, voitte mennä pois autosta. Joo. Joo, voitte juosta auton perässä. Joo. Ehkä käveleminen sopi teille parempi. Niin. Ehkä voitte kävellä kotiin. Kyllä. Joo, mutta siellä on paljon limonaadia ja ehkä sipsejä ja kaikki tavarat on siellä ja voi olla, että juoma kaatuu takapenkille. Mitä sä tästä sanot? Mä voin sanoa, että te voitte juoda ja syödä, mutta matkan jälkeen teidän pitää siivota kaikki. Joo. Joo. Se on joskus, muistan, kun mulla on, silloin kun mun lapset olivat pieniä ja he olivat usein siellä takapenkillä, niin se oli aivan hirveä sotku sen jälkeen, kun matkustimme satoja kilometrejä. Et siellä lapset saavat aika ison sotkun aikaiseksi takapenkille. Hyvä. Kiitos. No sitten mä ajattelen, otetaan Morani, koska Morani, sä ajat autoa, niin nyt sulla on tilanne sellainen, että sua väsyttää ratissa. Haluat ottaa nokoset. Tiedätkö, mitä ovat nokoset? Ei. Naps. Sä haluat... No. Ihan vähän aikaa nukkua. Mm-hmm. Ehkä 5 minuuttia. Mm-hmm. Mutta sä ajat autoa ja mä istun vieressä. Mitä sä sanot minulle? Sinä ajat autoa? Tai minä? Sinä ajat.
sinä ajat. Joo. Anteeksi, Maria, mutta ajattelen, että minun täytyy to rest. Minun täytyy. Joo, levätä. Minun täytyy levätä vain 5 minuuttia. Voisinko ajan huoltoasemalle? Asemaan, huoltoasemaan. Joo. Ja sitten jatkamme. Huoltoasemalle ja sitten jatkaa. Joo, sitten jatkaa matkaa. Kyllä. Ja toi on ihan hyvä ottaa nokoset, jos sä haluat vain 5 minuuttia. Vähän laittaa silmiä kiinni, vähän rentoutua ja sitten taas jatkaa, niin haluan ottaa pienet nokoset. Hyvä, kiitoksia. No, Ravaa, sä olet automatkalla ja sä näet jotakin tosi mielenkiintoista siellä tiellä ja haluat sanoa kuljettajalle, mitä sä näet ja mitä sä sanot. Okei. Mä sanon esimerkiksi näin valokuvia julistin. Voisitko pysyä? Haluan tiedä, mitä aika se avaa. Aha. Se avata. Joo. Nyt mitä sä tarkoitat niin kun, julisteen, eli onko se joku sellainen mainos tai? Joo, mainos. Sama kuin mainosta, okay. Mutta se on mutta on posteri. Joo, posteri. No se voi olla mainoksen tai posterin. Joo. Voisitko pysähtyä? Haluan katsoa, mihin aikaan se on auki. Ja onko siellä joku, mikä se on? Onko se joku teatteri, museo tai joku? Se on valokuvia teatteri. Elokuvateatteri. Joo, elokuvateatteri. Elokuvateatteri, okei, joo. Mä näen elokuvateatterin mainoksen tai posterin. Voisitko pysähtyä? Mä haluan katsoa, mihin aikaan se on auki. Tai sitten, kun, jos se on elokuvateatteri, niin tai, mihin? Tai kuvagaleria. Onko sama kuvagaleria? Tai? Joo, no se voisi olla sitten, jos se on elokuvateatteri, niin sitten se olisi niin kuin taidemuseo. Tai taidegalleria. Joo, taidegalleria. Taidegallerian mainoksen tai posterin. Joo, mihin aikaan on esitys tai mihin aikaan, jos se on taidegalleria, mihin aikaan taidegalleria on auki tai elokuvateatterin, mihin aikaan on esitys. Joo, hyvä. Kiitoksia. No, Alenalle, sä olet automatkalla, mutta sä unohditkin jokin tosi tärkeää. Mitä sä sanot? Mä ajan autoa ja sä olet mun kanssa, mutta muistat, että joku tosi tärkeä asia unohtui kotiin. Onko minulle kysymys? Joo. No esimerkiksi me ajamme Helsinkiin ja minä unohdin kotona on passi. Joo. Ja sano vai, minulle tarvitsee passi, mutta minä olen unohtanut. Voisitko ajaa takaisin valmistamasteen? Ajaa takaisin, joo. Voisitko palata takaisin, voisitko ajaa takaisin? Mä unohdin passin kotiin. Joo, se voi olla tärkeää, jos me olemme sellaisen maahan, missä
Kyllä. Hyvä. Ja sitten vielä olisi yksi. Onko se Iinan vuoro? Iina, autossa on joku vika, joku ongelma, ja sä ehkä kuulet jotakin ääniä, tai mitä sä sanot? Kun me ajamme, mä kuulin, että tapahtui jotain, ja se oli rengasvika, eli renkaan vika. Koska mä tunnen, että auton aja vasta joku puolelle, vasemmalle puolelle tai oikealle puolelle. Mä tunnen, että auto puoltaa. Kyllä. Eli se auto haluaa mennä enemmän vasemmalle. Joo, kuuluuko sieltä mitään ääntä? No ehkä vähän, ja mä sanon, että tapahtui joka vika, ja sitten pitää korjata renkaa. Joo, meetkö sä huoltoasemalle vai korjaatko sä itse? Mieheni korjasi, vaihtoi renkaan, koska meillä on vara rengas, ja sitten huoltoasemassa oli korjattu vanha rengas. Joo. Eli huoltoasemalla korjattiin vanha rengas. Kun me oltiin Lapissa, niin meillä autosta alkoi kuulua tosi paha ääni renkaasta, juuri vähän samalla tavalla, mutta siellä oli ilmeisesti kivi. Siellä, tiedättekö mikä on vanne? Se on se metalliosa siellä renkaassa, vanne. Niin sen vanteen sisällä oli kivi ja tosi paha ääni, mutta sitten se lähti pois. Onneksi ei ollut mitään, mutta rengasvikoja on aika usein. Hyvä, kiitoksia. Nyt me ollaan keskusteltu jo tunti ja meillä on täällä vielä on lisätreenejä ja muuta voitte ehkä itse harjoitella, mutta haluaisitko sä kertoa jotakin, jonkun automatkan, joka on sulle jäänyt erityisen hyvin mieleen, joku matka autolla tai bussilla, jota et voi unohtaa. Onko sulla joku story? Yksi kertaa mä unohtin mun puhelin bussilla. Joo. Ja miten se sitten selvisi? Anteeksi? Miten se selvisi sitten? Oh, joo. Miten sait takaisin? Mä soitin huoltoyhtiö bussi huoltoyhtiö. Joo. Asiakaspalvelu. Mutta en nähnyt mun puhelin. Okei. Etkö koskaan saanut sitä takaisin? Jei. Joo. Se oli pitkä aikaisemmin. Joo. En saanut sitä takaisin. Sä voit sanoa, että siitä on jo pitkä aika. Joo. Eli se on vanha juttu, mutta sä muistat sen vielä, koska joo, puhelin on aika tärkeä tavara, ja jos se jää bussiin, niin harmi juttu, et saanut sitä takaisin. Hyvä. Haluaisiko joku vielä kysyä tai kommentoida jotakin automatka-asiaa? Haluatko Iina tai Valentina tai Rava vielä kysyä tai kommentoida?
nyt mä lähden automatkalle kotiin. Toivottavasti ei ole paljon peuroja tiellä. Joo, kaikkea hyvää viikkoa teille. Kiitos, kiitos paljon.